Osa 2 katsotaan filtreitä. Mulla on isot aivot. Tää menee rikki tää näyttö. Oi. Se on rikki. Näetkö sä ihan hyvin? Mä oon julkis. Hei, nyt rauhoittukaa. Tää on niinku lämpöisimmät kohdat on vähän nähtävästi tämä siinä ja minä olen aika kylmä, mutta minun nenäni on lämmin. Maanjäristys. Apua, me suojaan tonne alle. Maanjäristys on ohi, sä voit tulla pois piilosta. Ei tässä tapahdu mitään. Haamuja.